Moi! Jos aikamatkailu olisi mahdollista, niin minne mä menisin? Mä katsoin hiljattain 3D-animaatiota muinaisesta Roomasta. Siitä tuli mieleen tämä ajatus aikamatkailusta. Rooman valtakunta olisi yksi kohde, minkä mä haluaisin nähdä, mutta ei ainoa. Mua kiinnostaa myös tavallisten ihmisten elämä. Ei pelkästään hallitsijat ja eliitti. Alberto Angelan kirjat herättää henkiin aika hienosti myös tavallisen ihmisen elämän Rooman valtakunnassa, mutta olisi tietenkin hienoa nähdä se myös omin silmin, jos se olisi mahdollista. Oli mielenkiintoista nähdä animaatiosta Rooman upeaa arkkitehtuuria. Tuntuu ihmeelliseltä, että jotkut niistä rakennuksista on vieläkin pystyssä noin 2000 vuotta myöhemmin. Suomen vanhimmatkin rakennukset on paljon nuorempia. Kun Rooma jo kukoisti, niin suomalaiset kiipeilivät vielä puissa. Pelkkää menolippua mä en ottaisi menneisyyteen. Mä haluaisin tietenkin myös palata nykypäivään ja mä haluaisin pystyä palaamaan tänne nopeasti. Jos mä tulisin kipeäksi aikamatkailun aikana, niin se olisi hyvin vaarallista. Monesti historiassa lääkärin hoidot oli vaarallisempia kuin lepääminen kotona ilman asiantuntijan apua. Lääkärit ei ymmärtäneet esimerkiksi hygienian merkitystä. Esim. Rooman valtakunnassa lääkärit osasi tehdä jo joitain leikkauksia, mutta he ei pessy käsiä ennen operaatiota. Se on ymmärrettävää, koska he ei tiennyt mitään bakteereista ja muista pikkuolennoista. Heillä ei ollut vielä mikroskooppeja, joilla niitä olisi nähnyt. Niinpä iso osa potilaista sai infektion operaation aikana. Monet heistä ei selvinneet. Mua ei kiinnosta pelkästään muinaiset supervallat. Myös esimerkiksi monet muinaiset metsästäjäkeräilijät olisi varmasti kiehtovia. Olisi mielenkiintoista nähdä, minkälaisia heidän juhlat oli, minkälaista heidän musiikki ja laulut oli. Voisi olla myös jännä maistaa heidän ruokia tai ainakin katsoa, mitä he laittavat suuhunsa. Mä tykkään kielistä, niin olisi mielenkiintoista tutustua heidän kieliin. Erään arvion mukaan maailmassa on ollut ihmiskunnan historian aikana noin 30 000 kieltä, mutta erityisesti mua kiinnostaisi kuulla muinaista suomea, koska siitä kehittyi mun äidinkieli nykysuomi. Se on mulle rakas kieli. Mä en tiedä, onko se sulle rakas kieli. Mitä kieltä sä haluaisit kuulla, jos sä voisit matkustaa ajassa taaksepäin? Muinaisten suomalaisten uskomukset ja maailmankuva kuuluu vieläkin meidän kielessä. Mua kiinnostaa etymologia, eli sanojen alkuperä. Se on vähän niin kuin pakkomielle mulle välillä. Mä katson usein etymologioita Wiktionarysta. Jos mä voisin tavata muinais-Suomen puhujia, niin mä saisin selville monien arvoituksellisten sanojen alkuperän. Kukaan ei tiedä varmuudella, mistä esim. Suomen sana aurinko tulee. Olisi hauska tietää, miten tämä kaunis sana on syntynyt. Sanat harvoin syntyy tosta noin vain tyhjästä. Jos mä voisin matkustaa menneisyyteen, niin mä saisin tietää, mitä muinaisten suomalaisten päässä liikkui. Joku voisi selittää mulle ehkä, että on olemassa joku jumala nimeltään Auro ja aurinko on hänen koti tai jotain sellaista. Se olisi hauskaa. Mulla on ehkä vähän outoja harrastuksia ja kiinnostuksen kohteita. Eläimet ja luonto kiinnostaa mua myös paljon. Musta olisi
tosi siistiä nähdä sukupuuttoon kuolleita eläimiä. Mua ei ehkä kiinnosta niin paljon dinosaurukset. Ehkä mä jotenkin kyllästyin niihin mun lapsuudessa. Mutta olisi se varmasti aika erilaista nähdä niitä oikeassa elämässä verrattuna siihen, että lukee niistä vain joistain kirjoista tai katsoo dokumentteja, vaikka ne dokumentit onkin aika hienoja nykyään. Mutta maapallon historiassa on ollut monia muitakin ihmeellisiä eläimiä. Olisi hauskaa nähdä esimerkiksi jättikokoisia laiskiaisia. Mä luin, että ne oli joskus aikoinaan norsujen kokoisia. Mä en tiedä, olisiko se kovin turvallista nähdä niitä. Tiedekeskus Heurekassa on muuten näyttely, jossa esitellään jääkauden jättiläisiä. Se oli ehkä vähän pelottava mun pienelle lapselle, mutta ehkä sä pärjäät siellä. Olisi varmasti myös tosi siistiä nähdä Homo sapiensin edeltäjiä. Mä sanon vielä yhden asian. Jos aikamatkailu olisi mahdollista, niin siihen liittyisi ehkä eräs valtava ongelma. Jos vierailee menneisyydessä, niin pienetkin teot siellä voi aiheuttaa valtavia muutoksia nykymaailmassa. Sä siirrät jotain esinettä vähän ja sun esi-isä kompastuu siihen. Sen seurauksena hän loukkaa itsensä niin pahasti, että hän ei pääse juhliin, jossa hän olisi tavannut sun esiäidin. Mä uskon, että joka päivä kaikkien elämässä tapahtuu pieniä asioita, jotka toisinaan johtaa valtaviin muutoksiin. Ei ehkä sun elämässä, mutta ne saattaa vaikuttaa jonkun muun elämään. Ne saattaa vaikuttaa siihen, että kenen kanssa sä teet lapsia. Mä puhuin äsken esi-isistä ja monet ei tiedä, että meillä on itse asiassa aika valtava määrä esi-isiä, vaikka me mentäisiin vain 500 vuotta taaksepäin ajassa. Mutta sovitaan nyt niin, että meidän aikamatkat ei aiheuta muutoksia paikalliseen elämään, joten meidän ei tarvitse huolehtia siitä asiasta. Minkä valtakunnan sä haluaisit nähdä menneisyydessä? Tai kiinnostaako sua joku muu kohde historiassa? Kirjoita siitä ihmeessä kommenttia tuohon alas. Nähdään taas. Moi moi!